Elikkä joo, tässä sun jälkikommenttari tohon TF2 pommilastiin yhteen roundiin ja tässä on tää alku vaan semmoista pelleilyä. Semmoista ihan vaan, että me mennään edestakas pelleillään roundin niinku aina ennen kuin pommilasta alkaa. Me hyökätään ja niin me hyökätään ja elikkä joo, kohta alkaa peli. Tos kuuluu ihan vähän ääniä kun mun mikkiin mä painoin sitä. Mä en jaksanut laittaa mikkiä pois päältä kumminkin käytän semmos kuvausaniaa. Että se ei haittaa. Mä en puhunut yhtään jossain. Mutta kun kuuluu välillä vaan kuvat mun polvi on sun mun koneeseen niin jotain sellaista. Joo mä pelleilen 10 sekkaa niin mitään alkaa ja tässä vaiheessa mä oon pyro. Mulla on perus toi jälkin heitin, sit mulla on toi sano mikä se. No kumminkin se kirves jolla kun sä lyöt niin palavii just ne typpejä niin ne kuolee nopeampaa niin mulla on se kirves täällä. Ja sit mulla on vielä toi mikä haulikko vaan, ilmahaulikko. Ja nyt mä vaihoin Scoutti, jolla mulla on livunvakaus, siipeliä ja atomisoijia. Ja mä anteeksi tästä vähän huonet äänestä, mitä mulla pyörittelytä kuuluu. Mut sit mä yritän katsoa, että onko se Scout toi Spike mä en kattonut. Ja sit mä vaan pelleilen ton jäätyneen jätkän kaa, joka on jäätynyt aika hieno aseentoon. Mut joo, ammuin sitä vähän aikaa ja sit mä ammuin sitä vähän lisää itse. Mut joo, sit kohta alan pelaa ihan kunnolla ja sit tulee vähän enemmän kuin tappaa. Sori tosta. Mut joo, sit mä painoin vahingossa kyllä, kun siinä oli sekoitutanko tiimi, kun meidän tiimi oli OP. Meillä meni OP. Ja nyt mä aloin pelaa silleen vähän enemmän, että mä aloin ihan yrittää. Mä yritin hakea sieltä jätkää. Yritin ampua vähän siipeliällä. Sit otin ilmoituksen käteen. Pistin parikanasta. Osuin kerran, mut sitten sanoin, että olisi kyllä ollut paikassa, ei tehnyt mitään. Mut sit se ei ollut ja mä menin sinne ja sit mä kuolleen kohta. Mä menin sinne yksin ja näin kävi. Ja mua ammuttiin. Sit mä yritin lähteä pakoon ja sit mut ammuttiin ilmasta. Pyro lähdettiin vähän liekkiä perään. Joo, mä lopetan tällä pelleillä, että tästä tulee hyvä. Sit mä olin silleen, otetaan demo ja vaan koitetaan ja demolla meni ihan okei. Pysyin hengissä ihan hemmetin kauan. Lähin taas vähän sivusta katsoen. Pelleilin vähän, painoin G:tä kerran. Ja sit mä jatkoin matkaa. Siinä oli medikki. Ja mä näen siellä jätkiä, niin mä yritän ottaa ne alas. Mut kai tapetti. Ai niin, ja mä sain ton miakalla alas ja sit tää medi, kun se hiilas mua, niin toi ei tehnyt paljon kohtaisen elämää. Niin sitten mä vaan sain sen alas ja sit mä tajusin, että tossa on meidän teleportteri, mutta mä unohdin, että mä oon ollut enää punaisin. Mä pelasin vähän aikaa punaisin, niin mä sekoitin. Se oli meidän tele. Ja sit mä näen, että siellä on... Sieltä ammuttiin mua Pyro, ampui sieltä mua tällä... Sanon millä... Mä en tiedä, Slayer Gun. Mä kuitenkin joku semmonen. Mut se... Tää liäkkeihin ja tekee ihan mukavasti DPS. Mut sit mä... Kun mä oon demo, niin se on semmonen klassi, millä mä osaan hyvin pelaa ja toi... Medi pysy munkaan aika kauan, sieltä tulee jätkää vähän alas ja... Mä koitan saada toista vähän tällä, mut sitten... Ei ihan tullut sieltä ketään. Muuta kun siinä tuli yksi punainen spy, joka oli maatautunut meidän Spikeksi. Ja sitten tossa oli toi tilanne, mut sit onneksi mä lähdin vähän taaksepäin, niin toi sai mua hiilattua hyvin, niin... Mä ammun vähän tonne ovelle, et jos sieltä tulee porukkaa, niin silleen... Ja sit mä huomasin vasta Toni kuoli. Mut
onneksi ei tarvii mennä hirveän pitkälle. Ja tossa kolahti taas polvimikkiin. Niin sit mä vaan lähin ja sit mä otin tästä vähän ton juoksen miakka kädessä, koska tottanut CS:ään, että melee-ase tekee susta nopeammin. Mä joudun aloittaa ihan alusta, mutta onneksi mä pääsin sinne aika nopeasti. Sitten mä katon hetken ja yskäsen näköjään. Katon vähän sinne päin, että onko siellä mitään. Mä näen sen vain ja sain sen alas siitä. Ja sit mä näen tuolla on tollanen snipo ja mä yritän ottaa sieltä ihmistä alas ja ei tullut. Mut sit mä sain melkein mä sain siitä puolustuksen, kun tai semmosen jutun, kun mä vein ton pommin ton checkpointin yli. Ja sitten mä en tiedä miksei toi liikkunut, mut sit se tuli 3 henkilöä siitä sieltä vähän sitä karttia ja me mennään siitä niinku, mä menen täältä alhaalta katsomaan, mä näen varjon, mut mua ei kiinnosta se. Ja sit mä katon täältä ylhäältä, siellä ei ollut ketään. Mä ihmettelen, että mä unohdin mikä toi paikka on, niin sit mä muistin. Ja nyt tulee se jännittävä osuus, kun toi medikki ja minä mennään ihan hemmetin pitkälle tän pommin kanssa. Niinku päästä ihan pitkälle, me saadaan vietyä sitä ainakin, en mä nyt tiedä, jonkun matkaa. Mut sitten kun tulee tää siltaosuus, niin tässä oli vähän pelottavaa, ettei varmaan aikaan tipu kielekkeeltä alas. Ja mä näin siinä sivusilmällä, että siellä oli henkilö. Mä yritin ampua siihen aluksi, mut sit mä huomasin, että mä ammuin vahingossa siihen eteen ja sit joku tuli onninen. Tai joku meni pelaa jotain peliä, mutta ei se haittaa. Mä voisin itse asiassa peittää ton, mutta en mä tiedä, että jaksans mä. Mut kumminkin sit me viedään tää kartti täältä. Kuten mä sanoin, me saatiin se ihan hemmetin pitkälle. Ja sit me otetaan tää kartti, me saadaan sitä vielä eteenpäin hyvin. Ja sit me mennään, viedään se tohon checkpointille asti ainakin, sen mä muistan. Checkpointille asti saatiin se ainakin tällä erää. Sit siihen tulee joku 9 minuuttia aikaa, niin se oli hyvä aika saada tonne loppuun toi kartti. Ja mä näen ton medikin, mut sit mä en huomaa sitä heavyä, mikä siinä oli, kun mä katon mun oikealle niinku nyt. Ja sit se tappoi mut. Mä sain taas tonne, että mä oon vienyt sen pommin checkpointin yli. Ja sit mulle käy jotain, mä vähän kolistelen siinä. Anteeksi noista koliäänet. Mä en vaan jaksanut ottaa sitä mikkiä pois päältä, niin kai se oli ihan okei. No mut sit mä lähden tänne takas. Huudan vähän merikkiä, et jos se tulis taas helppaamaan, mut ei se tainnut olla merikkiä, en mä tiedä. Mut sit mä näen taas ton hiivi ja se sai mut alas, mut mä sain sit assistin kai myöhemmin, kun tapettiin. Ja tos kuului jotain ääniä, mitä mä sanoin. Anteeksi oikeesti näistä äänistä, kun mä en oikein. No se oli mun vika, mut ihan sama, antaa niiden nyt olla. Se on mennyt aika ja sit mä ammuin taas. Ja sain sen spain siitä hyvin ammuttua nopeasti. Sitten mä lähden eteenpäin. Lähden kartin luo ja sitten taas joku lähettää sekoitetaanko tiimit. Pakko sekoittaa ne tiimit, kun ei oo hyviä pelaajia kuin meillä. Niin sit mä vaan näen, että siellä vähän porukkaa, niin mä vedän sieltä porukkaa vähän enemmän alas. Ja sit porukka lähtee alas, niin sit tulee vaan enemmän porukkaa meille vastaan, jos spawnaattaa. Mut sitten kumminkin siis mä kuolin kai tästä kerran, en oo oikeastaan varma, en mä muista. Joo, kuolin kerran. En tainnut kuolin, mä näin ton Hevin ja mä päätin, että mä otan latauksen ja latauksen sain Uberchargen. Mut sit meiltä katkes se naru, kun se meni lähti vähän enemmän karkuun, niin mä kuolin tohon, koska tossa oli joku demo, joten meidän tiimistä ei ketään huomannut. Ja siinä oli joku, jolla on pro-hakku, vai en mä oo varmaan toista. Mut sit kumminkin alkoi lagaa. Sit mä katsoin vähän Inviä, että mitä itemeitä mulla on. Mä halusin vaan nopea vilkauttaa, että onko mulla mitään demolle, mitä mä voisin vaihtaa. Sit mä vaihoin, just kun peli loppui, niin mä vaihoin tohon
Joo. Ja ihan vittu hyvin meni peli. En sanoisi, että olisi yhtään huonosti mennyt, mut se oli kumminkin tältä osaa minä. Se olisi moro!